nyt olisi viimeinen kerta tällä upealla stadionilla. Tosiaan vähän haikea fiilis, joudutaan lähteä huomenna himaan ja oli kyllä tosi hieno matka. Tänään jotenkin tästä iltakisoista ei jäänyt oikeastaan mitään mieleen muuta kuin halvari. Hyvä taistelu, vaikka kieltämättä vähän näytti lenkkeilyt se loppu. En tiedä luovutis kaveri vähän, mutta oli kiva nähdä kisoja ja paljon uutta tuli opittua. Ja blogeista vieläkin löytyy enemmän tavaraa kuin näistä videoseteistä, joten katsii tsekkaa ne.